Taas täällä Tsede, ja nyt tänään mä teen ekaa vlogia mun uudella kännykällä. Tää PS4 on niin lonely. Ihan pölyssä. Mä en käytä sitä. Ihan pölyssä. Ohjaankin ihan pölynä. Tossakin huomaa, että miten pölynä siinä ei siitä pölyä. Myös. Ai, että se näkyy tosi hyvin kyllä. Hyi. Tällä hetkellä tosi hyvä sää, joten mä varmaan menen sinne kohta. Tuolla aurinko paistaa. Oo. Niin, ja mä menen kohta sinne varmaan pyöräille, että muuten vaan lenkille. Hyi. Toin yhden Simpsonien jakso tuossa, että nousua kesken, mutta ajattelin nyt lähteä sinne pihalle vielä, kun aurinko paistaa pikkasen. Ja mun pitää vaan laittaa sukat, kun niitä ei oo. Karuselleillä. Tuolla on se toinen karuselli. Ja täällä on jotkut harkat tuolla noin. Ja varmaan lähden tästä kohta rannalle. Käyn kokeilemaan vettä. Ja, niin. Ja Rene on muuten nyt tänään lähtenyt tonne luokkaretkelle. Mä en tiedä minne. Mä en muista minne ne lähti. Rene kyllä sanoo sen paikan nimeä, mutta mä en muista sitä vaan. Mutta joo, se on nyt siellä 2 yötä, tulee perjantaina takas. Tai torstaina, mä en oo ihan varma. Se ainakin sanoo, että voit olla perjantaina, niin luulen vähän, tai, niin, että se tulee perjantaina tai torstaina. Niin. Me oltiin ainakin siellä 1 yö. Joo, 1 yö. Ja tultiin niinku silloin, kun mä olin vitosella. Niin me oltiin 1 yö siellä. Mutta Rene on kyllä eri paikassa kuin mä olin silloin. Ne on hienommassa paikassa.
laittoi snappiin videon, niin näytti ainakin hienommalta. Mä just päätin, että tän on vähän niinku silleen, että vois yrittää ainakin tota silleen ruveta kuvaamaan silleen, että niinku melkein joka päivä, ainakin viikossa 2 videoa yritän tehdä. Niin, että nyt kun tulee kesä ja näin, niin yritän ruveta vlogaamaan paljon enemmän. Niin kuin mä sanoin, mä niin kuin yritän huutua kuuluu tuolla, niin mä yritän silleen nyt melkein joka päivä tehdä video, kun niin kuin mä haluaisin olla enemmän aktiivisempi kuin nytte, mutta ei vaan jaksa. Silleen en mä tarkoita, että moti menisi tässä YouTubettamisessa, vaan ei vaan jaksa. Kun pitäis editoida, kuvata ne ja silleen. Ja niin. Ja mä en käy kauheasti ulkona. Kyllä mä käyn tällaisilla pyörälenkeillä käyn. Ja sitten Renen kanssa käyn kaikkialla. Sitten Sivas käyn välillä. Ja silleen, mutta ei kauhe. Ja nyt ei oo vielä ne tosi, tai niin lämpimät kesät, lämpimät kelit. Vaan nyt on vähän tätä alkua nytte. Kyllä nyt on niinku aika lämmintä ja aurinko paistaa, mutta nyt ei ole vielä niin lämmintä kuin niinku tavallisella. Tai silleen niinku kesällä. Mutta jo sitten kun tota vesi tota lämpenee ja silleen, niin sitten minä ja Renne otetaan mun action-kamera esiin ja lähdetään rannalle. Se on meidän suunnitelma kuule nytte. Mutta joo, me varmaan sitten kun, mä en oo ihan varma onks tää niinku, tää vitsi juttu siitä sieltä vitos, tai se hyppytorni, hyppylaiturin niinku se lähettäviltä, sitä ei oo mun mielestä vielä tarkastettu, että niinku onks siellä pohjalla mitään, että pystyykö hypätä, mutta sitä ei oo mun mielestä vielä tarkastettu, mutta sitten kun se tarkastetaan ja sitten kun lämmi toi vesi, niin sitten mä ja Renee mennään varmaan uimaan. Niin ja sitten niin. Mulla on muuten ja hei. Mä oon vikalla kouluviikolla lähtemässä niinku siinä tiistaina, ehkä tiistai-illalla, niin tänne Kivijärvelle, ja vikan viikon tiistaina on myös toukofesti. Mä kuvaan varmaan toukofestistä, silloin kato, me mennään meidän koulun kanssa sinne, ja sitten mä varmaan kuvaan sieltä jossain, ja niin mä varmaan kuitenkin kuvaan ainakin jonkin verran, kun mä oon siellä, ja sori kun naama ei näy kunnolla. Ja joo, mä yritän siellä kuvata. Ja sitten kun me mennään Kivijärvelle, siellä on meidän niin kuin sellainen vuokramökki. Se on sellainen rannalla, siellä on potkuveneet ja kaikki. Ja sitten siellä on meidän mökki. Ja me mennään sinne. Ja mä aion sieltäkin yritän ainakin kuvata jonkinlaista materiaalia. Mutta joo, mä varmaan silloin teen sitten niin kuin MyWeekin. Läppää, kun auto, niin se on tosi läppää, kun niinku kaikki ihmiset niinku kun ne menee mun ohi niinku tosta tieltä, tosta ajasta, ja sitten ehkä niinku tosta takaa meni yksi mies äsken. Niin se on läppää, kun niinku ne kattoo mua silleen, miksi se puhuu kännykällä? Miksi kuvaa itteensä? Mä säädän tässä koulun pihassa tässä karusellella jotain itselläni vauhtia tai jotain. Varmaan nytten. Ja sitten mä varmaan lähden rannalle. Näin.
niin nyt mä lähden tonne Köyhniöjärvelle, niin nähdään siellä. Perillä olla. No niin, mä tulin tuolta pyöräilylenkiltä, tai mikä se onkaan. Ja mä olin ehkä siellä niinku noin tunnin. Lähin siinä 7:00 ja nyt kello on niinku kohta, tässä on 8:00. Ja niin. Joo, mutta vois lopetella, jos tykkäsitte, tykätkää. Ja ei oo mitään muuta, se olisi niinku moro. We'll be right back.